Suomessa PlayStation 2 on jonotettu yötä myöten. Jo ennakkoon on tiedossa, että asiakkaille joudutaan pian myymään ei-oota, sillä masina on myyty ennakkoon runsaasti. Kyseinen masina on myyty loppuun lähes kaikkialta. Euroopassa tilanne on lähes samankaltainen kuin Yhdysvalloissa, siellä varastot tyhjenivät muutamassa päivässä myytävistä koneista. Mihin aikaan olette tullut jonottamaan tänne? 5:00. Kenelle olette peliä ostamassa? Lapsenlapsille. Onko tekisit? Niiden eteen. Mm. Onko tämä joululahja? On. Kuinka he malttavat odottaa kuukauden vielä? No sen saa nähdä. Vaikeita varmaan on. Ovatko he tietoisia tästä yllätyksestä? Kyllä. Muuten ei tässä istuttaisi. Mihin aikaan tulit tänne? 1:30. 1:30. Mikä tässä PlayStation 2 on niin mahtavaa, että näin monta tuntia jaksat jonottaa? Ehkä se 2 vuoden odotus. Oisko jotain? En mä osaa sanoa oikeesti. Se on vaan pakko hankinta. Ootko ostamassa peliä itsellesi? Ja totta kai. Mikä tässä PlayStation 2 on sellaista, mitä ei siinä edellisessä versiossa ole? Tää on periaatekysymys. Mä oon päättänyt vuosi sitten, että tämä hankin kanssa.